No niin, tästä se viikonloppu alkaa ja onneksi ja kello tulee justiin on jo ton verran, että mä oon jo tuossa muutama tunti sitten noussut ylös ja onneksi ei tarvitse ihan heti lähteä, että se on vasta 12 aikaan se kuntouttava työtoiminnan infotilaisuus. Niin tossa hyvissä ajoin kun lähtee, että olisi joskus 11 aikaan kun on, niin siinä olisi tunti vielä aikaa ennen kuin se alkaa se infotilaisuus. Niin. Siitä sitten tämmöistä pientä tunnelmaa, että mä oon tossa nyt kahvia ja juonut tossa jonkun aikaa jo. Juonut tota aamukahvia tässä ja ilma näyttäisi olevan kohdallaan. Toi ilmakin on tossa aika kohdallaan, eikä siellä olisi paljon pakkasta. Just kävin kattoon, niin toinen näyttää, että siellä olisi 5 astetta. Tossa ilmatieteen laitos näyttää, siellä olisi, että 1 astetta tulisi pakkasta tälle päivälle. Joo. Ja siitä kuntouttavan työtoiminnan infosta, tai siitä, että onneksi ei tarvii, saa itse hakea ne paikat, missä sitten suorittaa sen kuntouttavan työtoiminnan. Että ei tarvitse ihan pakota, että menet sinne ja teet ton ja tollain noin, että ihan rupee vituttaan sitten, jos ne pakottaa. Että saa itse onneksi hakea niitä mieluisia paikkoja. Että ei tarvitse tehdä sellaista, mikä on ihan perseestä. Se on hyvä puoli siinä ainakin. Se on tosi hyvä juttu. Kyllä tässä niinku hommia tehtäisiin, jos niitä hyviä hommia olisi, mistä tykkää tehdä. Että ihan kaikkea paskaa tarvii aina tehdä. Niin. Onhan niitä sellaisiakin, jotka tekee sitä paskaa, mutta ei se kaikille ole se homma. Joo, ei siitä sen enempää sitten. Eli joo, tästä se lähtee se. Se perjantai lähtee tästä käyntiin ja nautitaan tästä hetkestä vielä jonkun aikaa, kun voidaan. Ja katsotaan myöhemmin sitten lisää, että mitäs päätettiin, että mitä sitä tässä alettaisiin tekemään sitten ja mikä on homman nimi. Eli näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.